Nutrolin Nivel Moniteho on yhdistelmävalmiste. Se sisältää kalaöljyä nestemäisessä muodossa ja nivelravinteita tablettina. Nutrolin Nivel on todellinen nivelten hyvinvointituote, jonka vaikutukset alkavat näkyä jo 3-4 viikossa. Kun runsaat 3 vuotta sitten aloimme testata tätä tuotetta, totesimme, että omega-3-rasvahapot todella tehostavat nivelravinteiden vaikutusta. Kerta toisensa jälkeen olemme todenneet, miten kuuri Nutrolin Niveltä palauttaa koiran liikkumisen ilon. Nutrolin Nivel on ainoa koirille tarkoitettu ravintovalmiste, joka sisältää runsaasti omega-3-rasvahappoja ja nivelravinteita. Ravintoaineen annostus perustuu tutkimukseen ja lisäksi olemme testanneet ravintoaineet yhdessä parhaan vaikutuksen aikaansaamiseksi.